tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Sellainen periaatteellinen sodankäynnin yksi perusprinsiippi on, että täällä koskaan aliarvioi vastustajaa. Meillä on nyt Suomessa ja ylipäänsä levinnyt lännessä varsinkin ihmisten, joilla ei ole minkäänlaista tuntemusta niistä asioista, mistä he puhuvat vaikka sotilasasioista, niin heillä on taipumus ja ylipäänsä ihmisillä olla ylimielisiä, että jos vaikuttaa pääsevänsä niskan päälle, niin ajattelee sitten, että vastustaja on täysin kykenemätön ja tehdään lähes pelleksi se vastustaja. Ja se on aina vaarallista. Jos me ajattelemme esimerkiksi Suomen aluetta ja Venäjän mahdollisuuksia, niin meidän täytyy muistaa aina se, että me emme oikeasti kaikkea tiedä, mitä Venäjä voi tehdä tai olla tekemättä. Jos mennään nyt ensin realistiseen asiaan, eli tähän Ukrainan sotaan. Eli Venäjällä on ollut merkittäviä takaiskuja. Se sota ei ole edennyt oikeastaan varmaan sillä lailla, kun sitä on niin suunniteltu. Mutta toisaalta pitää muistaa, että eihän sitä kansalle ole kerrottukaan niitä pitkälle meneviä suunnitelmia, vaan itse asiassa Venäjä on aika lailla miihittänyt niitä alueita, mitkä se väittääkin vain tavoitteekseen. Nyt tuota niin Venäjä seuraa, sillä on tiedustelu, ei se ole aivan onneton ollenkaan. Se kyllä pystyy jäljittämään näitä länsisiä asekuljetuksia ja Ukrainan asevarastoja ja kaikkia sellaista. Ei se Venäjän tiedustelukaan mikään ihan nolla ole. Ja tilanne on myöskin se, että Venäjä tietää, Putin nyt johtaa henkilökohtaisesti siellä sotatoimia, ja hän on ymmärtänyt sen, joka on yksi sot, tämmöinen myöskin, että, että kannattaa hämätä ja sitten keskittää voimat johonkin kohtaan. Eli, eli pyrkiä läpimurtoon useammassa kohdassa ja sitten pyrkiä yllättämään jossain kohdassa jollakin eh, vähän poikkeavalla tavalla. Eli Venäjä on tehnyt näitä läpimurtoyrityksiä siellä itärintamalla ja monta kertaa tai oikeastaan tähän mennessä ne on aina vähän niin kuin epäonnistuneet. Mutta nyt Venäjä on tehnyt sillä tavalla, että se on keskittynyt, keskittänyt joukkoja tulivoimaa ja myöskin näitä tämmöisiä tavallaan, sanotaanko tämmöisiä laskuvarjojoukkoja, siis kuitenkin joukkoja, jotka se on ilmoitse vienyt sinne Ukrainan linjojen taakse, vaikka siis siellä on linnotukset voimakkaat, mutta eihän se auta, jos joukot pääsee niiden linnoitusketjujen taakse. Kahdeksan vuotta siellä on linnoitettu niitä kyliä, mutta nyt venäläiset on onnistunut pääsemään vähän sinne taakse. Joten tällä hetkellä Venäjä ö, todella uhkaa tätä Ukrainan Itä-Ukrainan Itä puolustusta. Siis he eivät ole tehneet sitä laajaa pihtiliikettä. Mutta he yrittävät nyt tehdä tämmöisen pienemmän piihtiliikkeen. Ja se tarkoittaa, että siellä on Ukrainallakin aika väsyneitä sotilaita. He ovat osaa siellä kahdeksan vuottakin jo taistelleet. Ja tämä pätsi venäläisten on aika suuri. Ja Putin tietää sen, että niitä läntisiä aseita on tulossa. Eihän nyt hölme ole, eikä Venäjän sotilasjohto. Jotenka he tietävät, että nyt aika käy tavallaan heille vaaralliseksi tai aika nyt on edullista toimia mahdollisimman nopeasti. Ja nyt se mahdollisuus on, että Venäjä saisi ensimmäisen merkittävän läpimurron aikaan ja pääsisi katkaisemaan päähuoltoreitin näiden Itä-Ukrainan uh, joukoille. Ja sillä on merkitystä, vaikka sitä voidaan sitten jotain muitakin reittejä käyttää, mutta se kaikki hidastaa sitä toimintaa. Mutta siis se, mikä tässä on, sanotaanko aika yllättävää, jos ollaan nyt realistisia ja rehellisiä. Siis lännellä on ollut aikaa toimittaa. Yhdysvallat olisi voinut toimittaa niitä aseita missä tahansa vaiheessa, mitään siis tämmöisiin perusasetoimituksiin. Biden ei olisi tarvinnut mitään kongressille eikä senaatin lupia. Hän olisi pystynyt ihan merkittävästi aseita ihan toimittamaan vaan omilla valtuuksillaan. Ja hän olisi saanut varmasti kongressista ja senaatista tuota niin, tuen tässä aiemminkin, jos hän olisi halunnut. Mutta nyt siis tämä isompikin paketti näitä avustuksia, joissa siis on myöskin huomattava määrä aseisiin, niin niitä aseita siis ei vieläkään tietysti ole. Nyt Saksakin on tehnyt ö, tällaisia päätöksiä auttaa Ukrainaa, mutta teidän täytyy nyt ymmärtää, että se rintama tilanne siellä on kuitenkin nyt. Ne on siellä ne Ukrainan joukot Itä-Ukrainassa aivan mahdottomassa pätsissä. Siellä kaikki helikopterit, lentokoneet, granaatin, raskaat granaatinheittimet, tykit, kenttätykit, panssarivaunut, miehet, kaikki painaa päälle. Ja siihen maan joukot iskee sinne rintaman tavallaan sivustoon ja taakse, niin se tilanne on tosi hankala ja sinne saada sitä kalustoa. Kun ajatellaan nyt tätä hommaa, että jos esimerkiksi Yhdysvallat on tehnyt sotilaallisia operaatioita, tietysti tuo Afganistanista pako Joe Bidenin järjestämä, siis se on ihan hänelle tyypillistä, ei siinä ole mitään erikoista. Hän haluaa vetäytyä, hän haluaa paheeta viedä niin mukaan, että amerikkalaiset joukot saadaan sieltä pois, ja hän ajattelee, että hänestä tulee sitten suuri rauhan mies, kun hän on saanut ne... Joukot sieltä pois. Hän ei halua siis käyttää amerikkalaisia sotilaita, koska se 30 prosenttia epädemokraattisen puolueen on tämmöisiä radikaaleja, armeijan periaatteessa vastustajia muita. ja muita. Hän yrittää miellyttää niitä. Ja nyt sitten, jos ajatellaan, että ne aseet aikaisemmin, ne olisi auttanut ihan ratkaisevasti muun muassa tätä Itä-Ukrainan puolustusta. Nyt kun niitä aseita vasta alkaa pikkuhiljaa tulla. Ja niihin pitää saada koulutusta. Eihän niitä nyt voi kouluttaa niitä joukkoja, jotka on siellä Venäjän tykistä tulen ja, ja granaatiheitin tulen ja panssarivaunujen tulen ja, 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 kaiken mahdollisen keskellä. Siis se on ihan pätsi, missä siellä pohjukassa nämä Ukraina-joukot on. Ja he on kauan taistelleet. Et se on, se on aika hankala tilanne, siis he ovat siellä ihan kaiken suorituskykynsä rajoilla, ja jos sieltä ei tule sitten ammuksia, aseita, ruokaa ja muuta, niin jossain vaiheessa heidän on niin kuin harkittava sitä, että he vetäytyvät sieltä. Siis ihan se, ei se niin kuin sota siitä miksikään mene. Kysymys on vaan siitä, että sitten Putin saa tavallaan, niin kuin tällaisen voiton tunteen, että hän on saanut laajennettua sitä aluetta, eli he ovat saavuttaneet jonkinlaista Putinin kannalta merkittävää edistystä siellä Itärintamalla. Yleisesti hän arviellaan, että ei Putin tule tyytymään tähän, että tämä jatkuu ja jatkuu tämä sota. No, sen aika näyttää. Mutta Venäjä siis yrittää värvätä nyt koko ajan lisää näitä sotilaita sillä tavalla, että he välttäisivät kuitenkin tämmöisen liikekannalle panon. Siinäkin on se vaihtoehto, että se tehdään semmoinen osittainen liikekannalipano jollakin alueella. Ja no, erilaisia vaihtoehtoja on. Mutta se, että tosiaan Ukraina pystyy lisäämään joukkoja ajan kanssa merkittävästi, mutta tilanne on se, että Venäjä toimii siinä mielessä ovelasti, että kun se iskee ympäri Ukrainan aluetta, niin se sitoo Ukraina joukkoja. Siis siellä täytyy olla, siellä Valko-Venäjänkin arveja on siellä harjoituksissa ja valmiudessa, vaikka, se, niin, vaikka he eivät lähtisi hyökkäämään sinne Ukraina, mutta se sitoo Ukraina joukkoja. Täytyy, täytyy ymmärtää, että siis ne on niin rajallisia ne määrät. Toisaalta venäläisetkin joukot on väsyneitä ja taistelutahto ja moraali on varmasti heikko, mutta tällaiseen sanotaanko tiettyyn läpimurtoon, tietyllä alueella, niin heillä ilmeisesti on kuitenkin mahdollisuutta. Eli tässä ollaan hyvin sanotaanko mielenkiintoisessa sotilaalle, sotilas, sot, sodankä, käynnön, käy, käynnin kannalta, siis taktisesti, taktisen sodan ei strategiasta, eikä strategiaa olla tässä käsittelemässä, vaan yksikäistä taisteluja, niin siinä ollaan nyt semmoisessa haastavassa vaiheessa Ukrainan kohdalla. Mutta siis, että ylipäänsä meidän täytyy muistaa aina se, että vastustajaa ei koskaan saa aliarvioida. Ja ylipäänsä tulevaisuutta ja tällaisia niin pitää suhtautua varovasti. Myöskin Venäjään ei se. Olen nyt vaan niin, että me suomalaiset päätämme, että Venäjä on heikko ja me saamme tehdä ihan mitä tahansa ja näin poispäin. Se syyhän, miksi suomalaiset haluavat NATOon, on juuri se, että nähdään, että Venäjä on arvaamaton. Mutta sellainen ajatus, että Venäjä olisi vain heikko ja kykenee mihinkään, niin tämä ei varmaan ole ihan oikea kuva kysymyshän on siitä, niin kuin siellä, siellä Venäjälläkin on sanottu, niin nämä ukrainalaiset sotilaat on ihan huippua. Siis ne on kerta kaikkiaan päteviä. Ja sen takia tämä Venäjän operaatiot on näyttänyt niin välillä raktikoomiselta. Ja se tietysti on, että kun Venäjällä on tämä hierarkinen johto eikä minkäänlaista luovuutta sallita, niin se on tehnyt tämän vaikeaksi. Mutta nyt sitten kuitenkin Venäjä tällä pienellä alueella, missä se nyt toimii keskittämällä joukkoja, niin se pystyy jonkinlaiseen tavoitteiden, jonkinlaisten tavoitteiden saavuttamiseen. No tilanne näyttää, miten se kehittyy. Ukraina on tehnyt vastahyökkäykset, Venäjä taas on tehnyt myöskin vastahyökkäyksiä, eli ei se ihan niin yksinkertaista se sodan sodankäynti sielläkään ole. Ja ylipäänsä, niin jos me ollaan realistisia ja rehellisiä, niin meidän ei ole mitään syytä väheksyä Venäjän armeijaa siis sillä lailla, koska Venäjäkin osaa ottaa oppia, niin ne ottivat silloin talvisodassakin oppia ja siellä oltiin ja me oltiin hätää kärsimässä sitten jatkosodassa. Ja kyllä, se on sellainen asia, että meidän täytyy olla semmoinen varovainen, Ote Venäjään ja tämmöinen ylimielisyys, mikä meillä nyt on tullut varsinkin sellaisen sukupolven, kun on jo se poistunut, se sukupolvi, joka viimeksi Venäjän kanssa tappeli, niin meillä ei olisi varaa eikä syytä lähteä tämmöiseen ylimielisyyteen, vaan meidän pitäisi nähdä niin kuin realistisesti eri uhkatekijät tämä on minusta se niin kuin nyt koko ajan taaskin mukaan asiantuntijoita haastatellaan. Mutta eikö nyt kukaan tajua sitä, että eihän se ole asiantuntemusta, että kerta kaikkiaan sanotaan 1, 2, 3, 4, näin se menee, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siis, siis ilman mitään näköalattomuus, siis, eihän, siis eihän tuolla tavalla voisi niin kuin, ei se olisi luovaa sodan johtamistakaan vaan täytyy nähdä erilaisia vaihtoehtoja. Ja tulevaisuus on juuri sellaista, että sitä on vaikea ennustaa. Ja koko historia on opettanut, että historiassa on aina tulee vastaan yllätyksiä. Sellaisia, mitä ei osattu ottaa huomioon. Ja jos meillä ei ole tämmöistä oikeaa asennetta, niin me voimme loutua tosiaan sitten yllätetyksi. Se koskee edelleenkin tavallisen ihmisen jokapäiväistä elämää, kansakuntien elämää, kaikkea toimintaa. Että siinä pitää varautua pahimpaan ja toivoa parasta. Ja minusta tuntuu, että tämä on nyt se tärkeä asia niin Ukrainassa kuin Suomessa ja kaikkialla. Että suhtaudutaan realistisesti ja koskaan ei vastustajaa tai uhkatekijöitä saisi vähätellä. Se on, se, on, se, ei ole viksua ollenkaan. Eikä se hyödytä mitään. Ylimielisyydellä ei sillä voiteta mitään. No, jatketaan täkin miettimistä. Ja jos te aloitte minun kanssa miettimässä näitä asioita, niin älä epäröi tilaa tämä kanava. Ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta ja minä peukutan teille. Ja toivotaan, että ne Ukraina joukotkin siellä jaksaisivat taistella. Ja ennen kaikkea, että me kaikki osaisimme suhtautua realistisesti, nähdä eri vaihtoehtoja. Tämä on minusta aika outo maailma, missä me nyt kysin elämme. Eli vaihtoehdoton maailma. Se on, se on semmoista. Valtaa pitävät yleensä eivät näe vaihtoehtoja, koska he pelkää, että ne vaihtoehdot sulkee heidät pois. Mutta kyllä meidän pitäisi nähdä Ihan tavallisten ihmisten ja meidän kansakuntana ja päättäjätkin nähdä erilaisia vaihtoehtoja. Vaihtoehdottomuus ei ole hyvä asia. Kiitos teille kaikille, jatketaan eteenpäin. Hei!